Morjesta. Ollaan täällä Turun linnalla fiilistelmässä Pekan kanssa tulevaa shiftia. Mitäs sä oot viime aikoina, Pekka, puhellut? Mä oon vähän reenaillu, kuten arvata saattaa. Kyllä, kyllä. Aktiivista puuhaa. Mitäs sä oot tosiaankin tulossa shiftiin ja mä oon ainakin henkilökohtaisesti tosi iloinen siitä. Mitä sä shiftissä teet? Mä kirjoittelin tos kirjan hetki sitten ja me tullaan sen kirjan kanssa shiftin tekemään vähän promohommia. Kuulostaa tosi hyvältä. Sehän on ihan niinku huikea tarina, sun tarina muutenkin. Haluatko sä vähän avata niille, jotka ehkä tiedä, niin sun kirjan sisältö? Kirja kertoo mun 5 vuoden selviytymistarinan, kun mulla kävi aika köpelösti tossa takavuosina. Mut siitä on tultu tähän ja perustettiin Fight Back ja kaikki menee erittäin hyvin nyt. Kyllä, tää on semmonen brändi, joka varmaan kaikki tänne hetken tuntee jo. Et se on kyllä ollut huikea seurata. Muutenkin, niin kuin mä sanoin äsken, että mä oon oikeesti todella iloinen, että sä oot tulossa, koska jos miettii, mitä sä symboloisit, niin se on just se, mitä tavallaan mekin siinä shiftissä. Meillä on silti oppiminen, terveys ja energia, niin sä oot kaikkina yhdessä kuoressa aika ihan niin kuin huikealla tavalla. Niin se on mun mielestä tosi tärkeetä. Tietenkin ollaan vielä Turussa, niin se on aina oma juttunsa. Tosi mukava, kun oot mukana. Ja muutenkin mä haluan sanoa, että tulkaa ihmiset tekin mukaan, niin päästiin moikkaa Pekkaa täällä Turun linnassa. Kiitos, nähdään.